veilakippari ohjaamassa Kirksalmen kohdalle tässä ollaan tulossa. Mikäs merkki tuolla? Polkupyörällä on jo kielletty. Mitä sanoin? Ai tuolla tulee kans liikkeelle. Joo. Ollaan tässä Danube Delta jokilaakson alueella. Katsotaan vielä taaksepäin. Tämmöstä pikkujokia on nyt tullut tässä vähän matkaa. Elikkä minnekäs me ollaan Strukaan päin menossa? Pyhtäälle tuolta Ahvenselältä. Mitä onko? Ei oo, kai tässä on merkitty väylä. Linnut laulaa jossakin tuolla. Se on niin kesäinen, lepposa päivä. Kerta kaikkiaan. Ihan eri äänellä kuin Kuinka sanoin? Niin, kun sä oot olevina selosteen, niin sä puhut ihan erilaisella äänellä. Millä eri äänellä? Semmoisella, että no niin, mikä se oli äänellä. Toi pannaan kyllä kortille, elikkä muistikortille. Sinne meni. Niin tässä on tää Adventure SOK-tiim on nyt liikkeellä. Moottorina on vanha Volvo, viritetty Volvo vähän hyvin pöriset. Dorsalla varustettu. Haikara. Joo, me on nähty haikara tässä. Tässä Danube Deltan suistoalueella runsaasti esiintyy haikaraa muun muassa. Ja lokkia. Nyt ei näy kyllä haikaraa. Mutta mä taidan tän filmin tästä lopettaa välillä tähän, niin palataan sitten myöhemmin, jos on taas jotain raportoitavaa näin lennossa. Se on moro.